lauantaina alkaa A-junnujen playerit. Teille tulee vastaan astuu Indians. Millainen joukkue tulee vastaan sieltä? Ihan kova joukkue, juoksuvoimainen ja taitava ja aika kova valmennus ilmeisesti. Kova joukkue. Kyllä kaikki haluaa voittaa ja antaa 100% ja näyttää, että ollaan parempi. Henkilökohtaisesti ei ole mun mielestä mitään väliä, että missä pelaa. Kenttä kuin kenttä, kaikissa on sininen matto ja niin edelleen. Mutta ilmeisesti kyllä se nyt sitä auttaa jossain määrin. No sulla itsellä henkilökohtaisesti isovelis pelaa vastustajana. Miltä tuntuu? Onko tullut kuittia kotona? Kyllä kaikki tietää, että kuinka on parempi. Ketä kannattaa seurata sinisistä? Ketä on teidän joukkueen niin sanotut ne Esa Tikkaset, ketkä syttyy playoff-peleihin? Kyllä mä Aku Aarnio lähtisin veikkaamaan ja Pulli ja se Teemu. Kiitos. Kiitos.